Joulu tuli aikaisin, kun Netflixiin laitettiin Noituria. Sitä sielu oikein herkistyy, kun paraton valkohapsi vanha pukki seikkailee. Eräs seuraajani toivoi, että kertoisin mielipiteeni siinä ensimmäisessä jaksossa olleesta taistelusta. Se olikin oikein jouluisa taistelu, onhan punainen joulun väri. Annoikin sitten aikaa tälle analyysille hieman enemmänkin. Olkaa hyvä, Juha. Katsotaan nyt sitten, kuinka susi kohtaa punahilkan joukot. Eli tässä katson tämän osan, jossa tämän Renfrin joukkio kohtaa Geraldin jouluisessa plavikeenissa ja miten tämä plaviken sitten koristautuu joulun teemaisesti. Tässä en katso itse Renfrin ja Geraldin taistelua, koska se on tyylillisesti erillinen ja se voidaan nähdä juonellisesti vähän erillisenä ja se voinee jopa ansaita oman videonsa. Se on rytmillisesti ja muutoinkin tosi erilainen kuin tämä tässä käsittelemäni osio. Ja tässäkin on itse asiassa tosi paljon katsottavaa. Tai no tietenkin itse asiassa mitallisesti ei, kuten pitääkin. Eli tämä taistelukohtaus on lyhyt ja tiivis, kuten pitääkin. Mutta sen läpikäyminen kohta kohdalta on sitten oma kysymyksensä ja kohtaukset on laitettu hidastukseen, jotta kaikki näkee, mitä siinä tapahtuu, niin tässä tulee yllättävän paljon tämmöistä materiaalia. Ihan tämän kamppailun aluksi tosiaan torjutaan jalkajousen vasemman miekalla lähietäisyydeltä. Tämä ei teknisesti ole mitään, mitä voisi kauhean luotettavasti vetää, mutta se on kuitenkin teoriassa ihan mahdollinen ja se on itse asiassa ihan hyväksyttävä ottaen huomioon tämä fantasiagenre ja tämä Geraldin erityisluonne. Mekaanisesti miekka kyllä kestää vasaman iskun ja itse asiassa näitä nuolen torjuntajuttuja on kokeiltukin erinäköisissä hemapiireissä ja mä tiedän, että matalatehosilla jousilla on onnistuttu tekemään semmoisia tilanteita, jossa miekkamies tosiaan pystyy torjumaan ja vielä useammin väistämään näitä nuolia kohtuullisen usein, kunhan tosiaan välimatka on riittävä ja jousessa on liittävä vähän tehoja. Mutta koska tässä nyt Geraldilla on tällaiset superrefleksit, niin ehkä nyt sitten annan tavallaan hyväksynnän tälle fiitille. Tuossa oli vähän häiritsevä leikkaus. Ja tässä näkyy vähän sarjassa myöhemminkin näkyvä outo piirre, jossa rystyote miekasta nähdään jotenkin hyvän miekkailija asiana. Toki siis rystyotteella voidaan tehdä joitain juttuja, ja itsekin olen leikkinyt sillä, mutta ei se mitenkään kauhean hyvä juttu ole. Eli tässä on hirveän huono struktuuri, etenkin jos on tämmöinen länsimainen tämmöinen väistipalkki, koska niin kuin jos se miekka on esimerkiksi kättä vasten, niin se on helposti lappeella kättää vasten sitten, koska tämä väisti on niin sanotusti tiellä. Tämä kuitenkin näyttää olevan semmoinen, että tämä sarja muutenkin esittää, että hyvät miekkailijat käyttää miekkaa rystyotteella. Toivottavasti riittävän moni uskoo näin, niin sitä paremmin mä pärjään kaksintaisteluissa. Toki siis rystyotteelle on kaiken näköisiä kivoja temppuja ja muita vastaavia, mutta kuitenkin sitten sun etäisyys lyhenee ja tässä on aika huono struktuuri tässä viilossa ja torjunnassa rystyotteella miekan kanssa ja muuten, niin en ihmettele, että rystyote ei ole ollut näissä historiallisissa miekkailumanuaaleissa kovin suosittu, koska siinä on tosiaan aika paljon kaikkia heikkouksia, eli siinä rakenne menee, kun ei saa kunnolla tukevaa torjuntaan otetta, kun taas sitten, jos ottaa normaalisti, niin tässä on vahvasti koko kämmenen luut ja koko käsi tavallaan tukemassa, ja sä voit tukea sitä ruumiilla ja kaikella muulla, mutta jos tämä on rystyotteessa, niin tämä on itse asiassa siinä asennossa, mihin yritetään painetta vetää silloin, jos yritetään riistää aseita ihmisten kädestä, koska tässä on aika vähän mitään pitämässä, että se on käytännössä peukalon varassa. Ja vielä ehkä Geraldille voisi antaa anteeksi tämän, mutta kun kaikki muutkin tekee tätä samaa, eli hyvät miekkailijat pitää rystyotteella, niin siinä on vähän semmoinen hämmentävä asia, mikä rupeaa tässä sarjan edetessä kyllä pikkasen pännimäänkin. Kuitenkin no, tämä pääperiaate, mitä Geralt tässä käyttää, eli hän selvästi lyö iskun syrjään aika hyvinkin ja sitten palauttaa sen lyönnin takaisin, niin mä hyväksyn tämmöisen, vaikka tässä rystyotteesta kovasti moitinkin, niin mulla on teille varsinaista päänsärkyä, että näen tämmöisen torjunta-vastahyökkäyssarjan.
tämän Geraldin tapa lopettaa tämä kamppailu on tosi erikoinen, koska no siinä sitä rystyotetta kyllä tuetaan vähän tämmöisellä puolimiekkailutyylisellä ratkaisulla, mikä on vähän tämmöinen omituinen ratkaisu itsessään. Mutta tässä kuitenkin tehdään jotain, jota on tavattu nähdä tosiaan silloin, kun miekka ei ole rystyotteessa. Ja tuolla varmasti saadaan samannäköistä efektiä aikaiseksi, mutta tietysti sitten kun on rystyotteella, niin se on vähän erilainen ja muuta vastaava. Mutta periaatteessa mikään ei estä sitä, että jos sulla on huono struktuuri, niin kuin sulla helposti on, niin sä tuet sitä toisella kädellä. Se on ihan asiallista toimintaa, eli en näe tässä sinänsä mitään ongelmaa. Näen enemmän ongelmaa siinä, että rystyy näin paljon suositaan kuin siinä, että sitä tuetaan, koska selkeästi kun siihen lähtee, niin kyllä sitä kannattaakin lähteä sitten tukemaan jollain tavalla. Tässä oli semmoinen kierähdystyylinen hyökkäys nähtävissä, akrobatia. Kaikki varmaan tietää, että en hirveästi hyväksy tämmöistä selän näyttämistä vastustajalle ja ylipäätään tämmöinen ajatus siitä, että hyvä miekkailija pyörii ja näyttää selkänsä on suoraan sanoen idioottimainen. Mutta tämän kyseisen kierähdyksen hyväksyn, koska tässähän Geralt itse asiassa tekee ihan toteutettavassa olevan asian, koska vastustajan miekka on koko ajan hänen hallinnassaan ja se siirretään syrjään ja hän siirtyy sen alta. Eli se ei ole missään vaiheessa, hän ei paljasta itseään siihen vastustajan hyökkäyksen kohden. Ja itse asiassa tämmöiset pyörähdykset on semmoisia, että mä tavallaan haluaisin saada itse onnistuttua tämmöisessä jossain vaiheessa. Että siinä on jotain semmoista, että on nyt niin kuin järkevin mahdollinen juttu ole, mutta onhan se hieno. Ja se on niin kuin teknisesti järkeenkäyvä ja mä kykenen elämään tuommoisen kanssa jopa niin paljon. Ja onhan se niin siisti tekniikka, että sä haluat jotain tuollaista tehdä oikeassakin elämässä. Geralt torjuu kirveen, mikä oli just järkevä asia tehdä, ja lyö sitten vastustajaa aika erikoisesti reiteen. No siis periaatteessa kyllähän se linja siihen reiteen avautui siinä, kun hän sen vastustajan aseen löi syrjään, mutta tämä temppu on kuitenkin tosi vaarallinen, koska tästä nyt näkee ihan suoraan, miten sen vastustajan kirveen linja Geraltin päähän on vähän aikaa ihan täysin suojaamatta, mikä tarkoittaa sitä, että vastustaja ei ehdi lyödä Geraldia päähän, koska hän tekee jotain muuta, mikä on vähän semmoinen erikoinen tilanne. Toki siis siinä mielessähän tämä tilanne on odotettavissa, että jos sä pidät tällaista miekkaa rystyotteessa, niin sun on tosi vaikea ruveta suojaamaan sun päätä, ja se pahenee sitten, jos sä lähdet tähtäilemään vastustajan reiteen tai johonkin muuhun tämmöiseen. Eli tässä kohden, no, reiteen pistetty ihminen tuppaa kuolemaan, way to go, mutta älkää tehkö näin. Tämä kohta korostaa tietysti, miten leikkauksilla saa tehtyä paljon aikaa, ja tämä on tyylillisesti hieno kohtaus. Tämä on vähän epäselvä, mutta kuitenkin näkee, että Geralt on kova kaveri ja ihan käsittämättömän nopea, ja sen tämä hyvin tuo kyllä esiin. Eli tähän vastustajan hyökkäykseen vastataan suoraan sen jälkeen, kun tämä edellä mainittu pahamaineinen kirves on jotenkin onnistuttu torjumaan. Ja sitten kontakti on tosiaan aika lähellä kättä, kun tässä tämä hallitsee sitä uuden hyökkääjän asetta, kuten pitääkin olla, jos on aikomus pysäyttää vastustajan hyökkäys ylipäätään. Eli se kannattaa aina tehdä silleen mahdollisimman läheltä kädensiä, koska siinä sä saat paremmin sen aseen hallintaan, kun taas täällä kaukana et. Ja tämä on erityisen tärkeää luonnollisesti silloin, kun sä pidät asetta rystyotteella, koska sulla se struktuuri on muutenkin heikennetty. Eli periaatteessa tämä systeemi on jotain sinne päin, mitä nyt kannattaa tehdä, jos nyt lähtee tekemään niin tyhmän ratkaisun, kuin että pidänpäs tällaista normaalia väistipalkillista miekkaani rystyotteessa, niin miksei. Ja tämä kohta, tämä oli hyvää ja kaunista. Jos tämä koko taistelu olisi ollut tämmöistä, niin mä todennäköisesti en toipuisi ikinä, koska mä makaisin orgastisessa ihanuudessani seuraavat 3 viikkoa. Vastustajan miekka torjutaan ihan oikein, linja pidetään suojattuna, vapaata kättä käytetään raajan hallintaan, ei turhia liikkeitä, ei turhia kikkailuja, vastustaja tuhotaan minimimäärällä hyödyllisiä liikkeitä. Siis tämä on yksinkertaisesti hyvää, totta ja kaunista. Miekan heitto itse asiassa on semmoinen, että se on vähän tyhmä temppu, jos on sun ainoa aseesi, mutta toisaalta nyt tässä varmaan haluttiin reagoida siihen, että se vastustaja mahdollisesti
miltei ennätti ladata sen pahamaineisen jalkajousensa. Tosin jos Geralt torjuu näitä vasamia noin hienosti, niin mitäpä väliä sillä on, mutta joka tapauksessa tämä miekan heitto on vähän silleen meh. Toki sitä on joissain manuaaleissa ja miekka on mahdollista heittää. Ja silloin sitä voi tehdä myöskin vähän tämmöistä rystyhtävästä otteesta, mutta ei tuolla lailla ylhäältä päin, eli yleensä ne heitot tehdään niin kuin alakautta. Ja kun sä heität tälleen rystystä ylhäältä, niin et sä saa siihen minkäännäköistä voimaa ja rakennetta tavallaan siihen heittoon. Eli tämä toimii lähinnä sillä, että Geralt on ylivahva ihminen ja jossain vaiheessa nämä taikatekosyys vaan rupeaa kuulostaa naurettavilta, kun niitä pitää käyttää joka välissä. Mutta hyväksytään nyt sitten tietysti tyylin vuoksi tämmöinen aktio tässä vaiheessa. En nyt puutu tähän magia-juttuun sen takia. Pyöräytin sen nopeasti läpi. En vaan oikeasti ymmärrä, että mitä hyötyä sillä saavutettiin. Eli okei, vastustajat on kilpien takana. On hyvä horjuttaa niitä, että pääsee avaamaan linjaa, mutta nämä on sen verran kaukana, että Geralt ei tavallaan käytä tätä horjumista mitenkään hyödykseen. Ja nämä vastustajat myös ehtivät koota itsensä takaisin ennen kuin kamppailuun päästään takaisin, joten tämä on käytännössä vaan se, että Geralt voi tehdä näin. Nyt me nähdään, että sillä on tuommoinen temppu repertuarissa, mutta se hyötykäyttö jäi vähän vähemmäksi, eli itse olisin käyttänyt tuon huomattavasti lähempänä, koska sitten sä tavallaan pääset siihen vastustajan kilpi saadaan pois tieltä ja sitten siihen voidaan hyökätä ja näin päin pois. Mutta no, tälle ei ole sinänsä väliä, koska kun katsoo tätä vastustajien kilpityöskentelyä, niin se hämmentää. Koska no, ne pitää linjansa täysin auki, on siis ihan kuin heillä ei sitä kilpeä olisikaan. Mä en tiedä, mitä varten nämä pitää tätä kilpeä mukana, mutta ei ainakaan siihen ajatukseen, että se on jotain, mikä laitetaan oman itsen ja vastustajan aseen väliin. Ja tämmöinen valtoimena hyökkäily voisi olla jotain, että voisi odottaa joltain kokemattomalta vastustajalta. Mutta toisaalta kokemattomilla ihmisillä on aika kova vaisto piiloutua kilven taakse, mikä suoraan sanoen on fiksu peliliike. Mä en tiedä, että miten nämä ihmiset on näin rohkeita ja idioottimaisia samanaikaisesti, että ne on tosi kokeneita taistelijoita ja uskaltaa sen takia pitää linjansa auki ja sitten ne ei kuitenkaan osaa hyökätä. Mä en ymmärrä tätä Geraltin vastustajistoa tässä vaiheessa, että miten tämmöinen voi missään tilanteessa tulla vastaan, mutta no, Geraltin reaktio tuohon on sitten hyvin oikean suuntainen. Toki siis tätäkin seuraa tämmöinen omituinen kierähdys, joka jättää hänet hetkeksi täysin suojatta. Vastustaja asettaa ja hallita ja se vaan sitten jotenkin onnistutaan tappamaan, mutta jos sulla on ton tasoinen vastustaja, niin mä en enää tiedä, että voitko sä tehdä virheitä, ihan rehellisesti sanoa, että mä annan tämän mennä ihan sillä, että mä en käsitä, että miten kukaan sun vastustajasi tekisi noin. Jos ne on nyt semmosia, että ne tekee tommosia, niin sä voit varmaan päihittää ne tekemällä ihan mitä tahansa. Sitten tämä toinen vastustajan pistotyylinen hyökkäys. Hallitaan käsiotteella ja rystyasennosta on tässä tilanteessa jopa ihan järkeenkäypää hyötyäkin, eli mä näen, että tämä on kaunis murha, eli tehkää näin. Mä en toki oikein ymmärrä, että miten tuon tilanteen etäisyyden hallinta ja suuntaus oikein menee, että ihan tämä vastustaja vähän yrittäisi pistää syrjään tai jotain, mikä on tietysti varmaan näyttelijän vuoksi tehty, mutta se vähän niin kuin rikkoo osan tästä, että jotenkin se vastustajan pisto pitäisi niin kuin joko väistää tai siirtää syrjään ensin, mutta kuitenkin Geralt periaatteessa heittäytyy tähän tilanteeseen aika huolettomasti, mutta se ei kuitenkaan niin kauhean erityisen väärin ole. Eli kun sä oot päässyt etäisyydelle, niin sen jälkeen siinä on paljonkin järkeä tavalla. Ja sitten lopuksi taistellaan tätä modifioituu asetta kantavaa jantteria vastaan. Vähän lyhyt ase, tämmöinen tukikahva siinä kärjen päässä. Konsepti on tavallaan tyhmä, mutta ymmärrettävä ja jollain tavalla kiinnostava. Ainakin siis tuolla luulisi saava hyviä torjuntoja, kun sulla on semmoinen kahva, mistä sä voit pitää kunnolla kiinni, eli et vaan pelkästään tue kämmentä vasten sitä lapetta, minkä voisi tai rystyä osaa, minkä voisi tehdä kyllä. Mutta toki tuossa on sitten se, että sit kahvastahan voi aina päästää sit myöskin irti, paitsi jos sitten on semmoinen kuin minä, että on vähän semmoisiin stressipuristuksiin taipuvainen, voisi olla, että sitten ei saa sitä kättä irti enää siitä käden sijasta, jos on semmoinen huono stressitaipumus. Ja sitten sulla on etäisyyspeli sen jälkeen tosi huono, mikä on kammottava asia, koska etäisyys merkkaa tosi paljon taisteluissa. Mutta tietysti, jos sä rakennat tuommoisen käden sijan ja sä oot
kokenut taistelija, niin sä varmaan sitten et ole semmoinen, sanotaan näin, että sä nyt erikseen rakentaa tuommoisen käden sijaan, niin on parasta, että sä tiedät, mitä sä teet siinä vaiheessa. Ja no, tässä taistelussa vaihdetaan muutama hyökkäystorjunta. Mulla ei ole tähän hirveästi kehuttavaa eikä moitittavaa. Molemmilla on ryhtyotteet ja etäisyys on tosi lyhyt, niin kuin pitääkin olla, jos ryhtyn puolella huidotaan. Ihmettelen toki, miten väkivahvoja molemmat on, koska he kykenevät torjumaan noinkin hyvin. No, tässä on siis se, että jos se on vaan pelkästään ranteen varassa, niin se on tosi heikko se, minkä sä saat siihen sen torjunnan. Tämä on vähän tämmöinen surullinen asia, mutta muuten mulla nyt ei ole tuossa hirveästi moitittavaa, että muutama ihan kiva torjuntavaihto tuossa. Itteni huolettaa struktuuri aika paljon, etenkin siis tuon ihmisosapuolen kohdalta, koska hänellä ei ole tiettävästi mitään yliluonnollisia voimia, jolla hän noita Geraldin hyökkäyksiä torjuu, mutta no se on niin hauskan näköistä huitomista, että tämmöiset mielellään vähän unohtaa. Ja mä pidän tuossa lopussa siitä, miten tämä Geralt sitoo tämän vastustajan käden omalla aseellaan lähelle niin, että se ei pääse liikuttamaan sitä, eli se on hyvä tapa sitoa vastustaja, ja se on silleen se vastustajan käsikin, että sitä ei hirveästi niin kuin lähdetä riuhtamaan eteenpäin, että siihen ei saa kunnolla niin kuin voimaa taakse ja muuta. Elikkä oikein kelpo tapa käyttää itse asiassa, eli aina ei tarvitse tappaa, joskus voi myöskin vastustajan tehdä toimintakyvyttömäksi, ja etenkin jos on toinen käsi vapaana ja siinä on joku tommonen gladius-tyyppinen lellu, niin miksipäs ei. Ja tuossa tosiaan en lähinnä pidä siitä, että miten kauan tuossa seisoskellaan, että mitä tuo vastustaja oikein aikoo, että tuijottaa sen Geraldin hengiltä vai mitä. Mutta ehkä tässä on kysymys jostain tämmöisestä tarinankerronnallisesta fenomenologisesta ajasta, joka kuvaa vaan sitä, miten tämä tilanne hidastuu kokemuksellisesti. Eli ei katsota mitään oikeaa tapahtumaa oikeassa tapahtumanopeudessa, vaan käydään se tapahtuma jotenkin tässä koetussa nopeudessa. Jotain tähän on pakko keksiä, koska tämä sarjahan on muuten niin hauska, että se ansaitsee kaikki nämä naurattavatkin puolustuspuheet, mutta tämä nyt on se, mitä mulla näin lyhyesti tästä oli sanottava.